Moi ja tervetuloa uuden Ranska Rikkaaksi-jakson pariin. Taas mennään kyllä vain. Ja tosissaan tänne ostetaan aika spessu, tai ei osteta oikeastaan, vaan lisätään tiimiin aika spessu, vaan se valmiiksi klubissakin. Ja hei, jos dikkaat näistä jaksoista, droppaa tämän videon tykkäys. Peukut pystyy vähän supporttia, tilaa myös kanava, jos mistä viime jakson vielä, niin koko RR soittunut videon kuvauksessa totta kai linkattuna. Ja joo, eli tässä on viime jakson tiimi tosissaankin, ja nyt sitten oli vaihtoehtoina kaksi futis voittaa Ranskasta. Ei ollut vielä Alessandrinia. Mä kyllä teen senkin. En tiedä tuleeko tähän tiimiin, puhutaan sitä myöhemmin lisää, mutta kuitenkin. Nyt oli ehdolla toi futis voittaja Bakayoko, Chelseain kaveri sekä Martial Manusta. Ja miten säännöt sitten meni? Niin seuraavalla tavalla, että Bakayoko sai ääniä vain niinkin vähän kuin 179, ei mitenkään hirveästi ääniä todellakaan. Ja sitten taas Martial sai vuorostaan 742 ääntä, että niin kuin moninkertaisesti murskas Bakayoko. Eli tänään sitten tiimiin liittyy Anthony Martial. Niin kuin mä sanoinkin, niin vielä tänään pidetään tää forma ja Martial tulee kärkeen, että se olisi nyt Mbappen tilalle, mutta mä ehkä kokeilen myöhemmin myös jotain toista formaa, mutta tänään kuitenkin Martial on se juttu kärjessä. Ja itse asiassa tää on parempi kuin Ronaldo, normikortti statsien puolesta, mutta onko itse pelissä parempi? Kerro kommenteissa, jos olet pelannut täällä Martialla ja Ronaldolla, niin kumpi on niinku parempi? Martial vai Ronaldo? Nyt verrata totta kai futisvoittaja Martial. Mä itse asiassa teen nopeita statsivertailu, otetaan vaikka toi tollanen kaveri pois tiimistä, toi ei kuitenkaan ikinä pelaa, ja sitten Rolle. Niin pieni statsivertailu. Statsivertailu Ronaldo ja Martialin välillä. Mä en tiedä, ei kovinkaan reilua verta, koska toinen on spessukortti, toinen ei, mutta kuitenkin. Martial on viidellä nopeampi, Rolle vielä yhdellä shootingissa, Martial vielä kuudella passingissa, neljällä driblingissä, 12 defendingissä sekä 8 fysikalissa. Mutta sitten taas missä Rolle vielä, se on viidetähden skilli sekä 4-tähden weak foot. Ja toki Martial on tupla 4-tähden myöskin, sekin on hyvä, mutta ei kuitenkaan viidetähden skillä niinku Rollella. Että tää on niinku skillaajan unelma, sitten on 6 foot 1 pitkä myöskin, että tää on pitkä laituriksi ja high low. Vastaavasti Martialilla on medium low, mikä ei ole niin hyvä lähellä kuin high low, niin että Martial ehkä tehdään niin paljon liikettä, plus 5 footin leveän pitkä. Rolle vielä joissain näissä, niin kuin, ei tavallaan statseissa, mutta siis niin kuin, pituudessa ja work rateissa ja skilleissä, mutta Martial vielä statseissa, että kumpi on parempi? Ihan vaan niin kuin nopea verta, että onko tämä Rolle parempi vai ei. Ja tässä on in-gamea, että niin tämä on kyllä kaunista katsottavaa, että löytyy 90 strength, että tämä on niin kuin vahva kaveri, loistava finishing, composure on hyvä, mutta ei perfect. Curve 99, ai että, Agility 94, Balance 90, Ball Control 92, Dribbling 97, Position 92, Reactions on 89, Jumping 95, Stamina 93, joo. Hyvä setti, Shot Power 97, Long Shot, se mikä älytön, mutta okei, muuten kautta linjan kyllä aikas bueno setti, että se tulee nyt tänne tosiaan Mbappe tilalle. Otetaan kuitenkin Rolle pois, koska nyt ei kuitenkaan Ranskan rikastimäkään kovin hyvin sovellu, ja joku sitten joku pronssinen pelaaja sieltä sitten tilalle vaan pronssia. Otetaan se sama, jos se tosta löytyy, tai jos se tulee ekana. Elikkä en muista, taisi olla toi kaveri tossa penkillä ennenkään, se on nyt jälleen kerran. Tuli takaisin kotiin. Mut sit kuitenkin ensi jakson äänestyksen, mitä me kaivataan uutta laitapakkia. Toki myöskin Varane pitää uudistaa myöhemmin, niin kun otetaan joku muu toppari tai Varane spessukortti. Mutta nyt kuitenkin seuraavaksi me ostetaan uusi RP, kyllä vain. Eli Inform CDP on palvellut meitä hyvin. 13 peliä, 3 maalia, 1 syöttö ja ylipäätänsä pelannut niin kuin hyvin, mutta siitä huolimatta pitää se uudistaa. Uudistetaan myöskin myöhemmin LB, nimittäin Info Roussilla on myöskin aika korvata, mutta siitä myöhemmin vasta. Mutta nyt kuitenkin RP ja tsekataan vähän, että mitä kaikkia vaihtoehtoja. Otetaan Bakayoko pois, koska se ei kuitenkaan tästä nimittäin, että te ette äänestänyt voittoon. Joten meidän RP-vaihtoehtoja on, mulla on yksi niistä klubissakin First Ownerina pitäisi löytyä. Niin Ranskan parhaat RP:t on, ekana meillä on täällä Team of the Debucci, mikä mut löytyy klubistakin, se on tämä versio, kuten näette, sen päkkäsin tossa, no tässä futispromon aikaan, kovat statsit, 85 pace, 92 defending, 90 physical, 89 dribbling, 89 shooting, 89 passing, kovaa settiä, se on vaihtoehto numero 1, sitten vaihtoehto numero 2 on sitten Sidipen yksinkertaisesti parempi kortti. Ehkä vähän epäansaittukin kortti, koska se ei oikein niin MM-kisossa silleen tehnyt, tai ei tehnyt MM-kisossa mitään käytössä, mutta kaikki raskat, jotka oli kuitenkin kisamiehistössä, sai spessukortin, niin Sidipen tämä Festival of Football 88 overall kortti, jota löytyy 89 pace, 88 defending, 90 physical, noin, ja mä en voi sitä laittaa, otetaan toi Sidipen kana pois. Ja sitten vikavaihto totta kai on Ranskankin paidassa pelannut Pavard ja sen paras kortti. Eli näistä kolmesta sitten äänestätte yhden RP:n voittoa, kuka voittaa sen, se on niinku tässä niinku lopullinen RP, sitten ei enää RP:tä vaiheta, sitten on niinku niin hyvä kuin voi olla vaan.
Ja ne on kaikki kommentoitu tuonne alas ja jälleen kerran totta kai tykätyin kommentti sitten voittaa. Voidaan nopeasti tämä pieni statsi vertaan, kun mennään peleihin. Eli Pavard vielä, etitään tätä Benjamin Pavard, niin sen tää 90 rated Festival of Football. Tätä täytyy 89 pace, 91 defending, 83 physical, 93 dribbling, 92 passing. Jos vertaa hintaa, jos jotenkin nostaa se, niin Debuchi on se on joku parikymmentä tonnia varmaan. Joo, reilu parikymmentä koo, eli käytännössä discard hintaa, koska vaikka tää on hyvä kortti, niin ei tällaista kuitenkaan niinku myy enää tähkällä juurikaan mitään. Sitten vastaavasti Pavard, se on vähän enemmän kuitenkin. No ei kyllä käytännössä samaa hintaa oikeastaan, että no tää ei oo discard hintaa, kun Festival Football-kortti ei discarda 20 kohta toisin kuin totsit. About 20 koo siis. Riippuu vähän overallistakin, kuinka paljon discardaa, mutta se kuitenkin. Tää on reilu 20 koo, noin 24 koo. Ja sitten CDPllä on hintaa 20k, eli nämä on kaikki halpoja. Yksi löytyy klubista jo entuudestaan ja loput sitten pitäisi ostaa, mutta ei ole mikään probleema. Et coinsia kyllä löytyy, että se on enemmänkin, että minkä te haluatte näistä niinku RP:ksi. Jos vertaa niinku statseja, niin Debuchi versus Pavard. Pavard on vähän nopeampi, Debuchi varsinkin fyysisempi, mutta Pavard on taas parempi passing ja dribbling, Debuchi on paljon parempi shooting. Sitten taas Sidibe versus Pavard, niin oikeastaan Sidibe ei vie missään. Se se vie shootingissa, fysikaalissa, kun taas Pavard vie passingissa, dribblingissä ja defendingissä. Ja jos vertaa Debuchia ja Sidibeä, niin siinä sitten Debuchi on hitaampi kuin Sidibe, mutta kaikessa muussa parempi. Eli näistä äänestämään vaan sitten uutta RPtä. Kaikki on hyviä vaihtoehtoja, sen verran vaan sanon, että niin kuin mikä tahansa päätyy, että varmasti hoitaa kyllä tonttinsa oikeasti hyvin, että kaikki on kovia RP:tä ehdottomasti, ja Infor CDP oli kova RP, mutta nyt pitää kuitenkin päivittää, että onko sitten niin kuin uusi CDP-versio, onko se legendaarinen Debuchi, jolla on korkein overall, ehkä parhaat statsit jopa näistä kautta linjaan, tosi se on hitain niistä zombien heikko kohtaa niin kuin laitapakille, vai onko se Pavard, joka pelasi hyvät kisat ja niin kuin teki todella kauniin maali Argentiinaa vastaan? Te päätätte, valinta on teidän. Joo, mutta nyt kuitenkin vielä, ennen kuin mennään peleihin, niin täytyy laittaa toi normi CDP. Normi CDP backiin, ei normi, Inform CDP backiin tänne tiimiin, niin sitten päästään peleihin. Ja samaten myöskin LBnä meillä on useampia vaihtoehtoja, että niin kuin Ranskassa on niin paljon spessukortteja, kun noi foffit tuli, ja kun Ranska voitti kisat, niin moni sai niinku, tai kaikki sai niinku kisamestosta ne spessukortit, niin vaikkapa Tolisso sai siitä just tän kortin, tän huikean kortin. Mut siihen LB-vaihtoehtoon myöhemmin samoin toppari pitää uudistaa, ja myöskin tästä tulee niinku full spessukorttitiimää aivan varmasti käytännössä, sit kun tää sarja niinku päättyy. Mutta nyt kuitenkin on pelejä, tai pelin aika, ei sentään pelejä, onko fitnessit kunnossa? Vastaus on paitsi, että laitetaan tosta vie Tolissolle ja Sidipelle. Varsinkin Tolisso kaipaa, kyllä Sidipellekin sen voi heittää, koska laitapakelle ei voi koskaan olla niinku liikaa fitnessiä, koska ne kuitenkin käyttää sitä, kun juoksee päästäpäin. Sidipekin on ollut niinku hyvä supportti ja tarjonnut ylöspäin tässä sarjassa. Ja eipä siinä. Yksi peli ykkös divarissa. Sen verran on panosta pelissä, että meillä on 18 pistettä ja kaksi peliä jäljellä, ehkä niinku voitto ja tasapeli riittää. Ei kun hetkonen, pitääks voittaa molemmat? Oliko 18 vai 9? Odottakaapa. Kunhan tää tästä nyt lataa tämän kauden auki. Eli jos mä haluan tittelen voittaa, pitää voittaa molemmat pelit, että niinku tänään voitto ja ollaan niinku yhden voiton päästä tittelistä. Jos ei tuu voittoon, niin hei, ei voi mitään, mutta totta kai yritän kaiken, että etsitään tästä vastuusta, päivän vastustajamme saapuukin sitten sormien napauttamalla tässä. Okei, ja mä missasin ton tiimin kokonaan, nimittäin mä säädin tossa yhtä juttua, ja se tiimi ehti mennä ja näin, mutta siellä oli, millainen tiimi se on, mä onnettu sen tästä näin nopeasti. Siellä oli 9-5-11 futis äänestyskortteja. Elikkä, sori, mä sähläsin nytten, perform, se on tästä pistä näkyy vastustaja, ei, mistä se nyt oli, en mä tätä yleensä käytä, ei ku oli se täältä, oli täällä ekat paikassa, pitää vaan vaihtaa vastustajimi, noin, sori, sähläyksestä, niin tossa on toi Rashford ja Jesus, David, Luis, Dembele, Martial, Rose, Bayi, Orion sekä Begovic, se on kaikki niitä futiskortteja, niitä äänestyskortteja, sit toi Newcastlen toppari, minkä nimen osaa lausua, toi vasen toppari kuitenkin, se oli Informia, Pedro, olisiko haluu Foff? En muista mikä Pedro-versio, mutta siis kuitenkin futis-aiheinen tiimi, mutta vaan niitä äänestyskortteja, ei ollut ollenkaan niinku futis-voittaja, en tiedä, ehkä toi on tommonen niinku, no mä tiedän aloittelija, ei toi mikään täysin aloittelija voi olla, koska se on niinku kohtaa meikäläisiä, kun paljon ykkösdivarissa kuitenkin, matchup pitää huolta, ei niinku kymppidivarissa kohtaa ykkösdivaripelaajaa, mutta siis kuitenkin paljon äänestyskortteja, tommonen läppätiimi, ei nyt mikään erikoisen hyvä, mutta olisi ihan hyviä korttejakin, mutta tästä kuitenkin Griezmann heti. Tuttua ranskasettiä, pari minuuttia, 1-0. Olisikohan rage quit tänäänkin aikaisessa vaiheessa, en tiedä. Mutta ainakin kova startti, että Griezmann iskemällä. Ei kuitenkaan Martial ole vielä iskemässä maalia.
meidän tota noin uusostosta Martial vissiin syötti kyllä tosin tonkin maali. Hieno homma. Loistava startti tällekin tota noin pelille. Ja sitten Pogba rikkookin ja sieltä nousee lappu. Aika kevyesti ehkä nousee aika keltainen kortti, mutta no, antaa olla Pogba. Älä nyt purnaa, että nyt hae itsellesi toista keltaista. Keltaista, ai mikä syöttö. Oh, sama voisi olla myöskin mun syöttö. Nyt numero 1, Rossilon. Ei saanut Le Comte-paitaan ykköstä, vaan se vei niinku Rossilon näköjään. Tästä kuitenkin uutta hyökkäystä vaan Pogba. Siellä on Martial tekee liikettä, sinne pelataankin Martial. Ja ui, siinä pääsi kaveri blokkaamaan ja kulmalla jatketaan tuohon etutolpalle, tulee se, siitä Tolisso pääsee puskemaan, mutta Begovic kuitenkin torjuu varmasti, sen verran päin tuli, ja Super Asmir Begovic on ei tollasia kyllä päästä menemään. Sidibe, hei, mä en voinut tuossa tehdä yhtään mitään, toi oli tommonen järkyttävä, mä en niinku edes painanut mitään, niin kuin, että mä koitin ottaa pallon haltuun, sitten yhtäkkiä tommonen louhkio kosketus, niin kuin, mitä tohonkin voi sanoa, ja sit pallo yläri, mitä, koittaako ei, herra jestas. Tää on tätä kunnon FIFA BS, mitä voi niinku vaan olla. Koko homma lähtee liikkeelle siitä, että tota noin, niin toi Sidibén louhikkokosketuksesta. Sit toi saa siitä heiton, ja sit tulee niinku ylärimaan osuupallo. Sen jälkeen Le Comte tehdään jonkun ihme taistelupallon tota noin Pedrolle. Le Comte ei tajua, että hän voi käyttää niinku käsiä, että hän on veska. Että sä voit niinku kopatakin pallon Pedrolle, joka on niinku todella lyhyt kaveri ja näin. Sit mun oma pelaaja taklaa mun veskan. Mut silti ei tullut maalia tosta tilanteesta. Mä en siis tiedä niinku, noissa se tilanteessa niinku miettii niinku, mitä ihmettä siellä tapahtuu siellä kentällä niinku, ei tässä pysy mitenkään enää perässä, okei. Mut se tilanne oli ja meidän nyt taas mennään Rabiot pallossa, sieltä löytyy Tolisso, siitä vetoo ja se on 2-0, kyllä kiitos. Parikymmentä minsaa ja 2-0 johto, ei niinku voi pahemmin valittaa, että kyllä Ranskan pojat jälleen kerran on tullut niinku voittamaan, se on se jokapäiväinen teema, että kyllä tällä tiimillä yleensä voitetaan, että harvemmin näitä häviöitä tulee, eikä moneen jaksoon ole tullut vissiin yhtään häviöä, että kyllä tää on sen verran dominoiva joukko, että oksat pois, ja totta kai kiva, että sujuu, ja onhan tää tiimikin nyt niinku kehittynyt aikamoisesti, niinku alussa se olisi niinku HP-tiimillä pelailua, ja Pogba oli kapteenina, että välillä tuli niinku pikkuhiljaa päivitykset, nyt tää on niinku ollut jo monta jaksoa niinku niin OP-tiimi, että kyllä tää niinku olisi syytäkin tehdä tulosta, ja niin me ollaan tehtykin, mikä on tietysti hyvä juttu. Yleensä kyllä tätä vastaan tulee myöskin aika supertiimejä vastaan, mutta nyt ei tullut mitään älytöntä kyllä tosissaankaan, että nyt tuli semmonen futisäännöstyskorttitiimi, että ei mikään hirveen special one, mutta kiva vaihtelua tääkin. Martial nyt sitten läpikö, ja siitä bang, 3-0, Gangnam Stylea siitä vaan, ja ai että. Annetaan homman jatkoa, jos toi niinku jatkaa pelaamista vaan, niin tehdään me lisää maaleja, se on niinku targetti, että turha tässä on pakitellakaan, kun kerran niinku maalintekokin maistuu näille äijille. Ja me saatiin suoraan tuon kickoffista pallo, Griezmann kuljettelee. Kyllä tää on ehkä aika paljon rage quitti. Jos tolle ei kohta niinku katkee selkärankaa, niin oikeesti niinku respect sinänsä, että niinku yrittää loppuun asti. Mut sit taas toisaalta, kyllä mä rage quittinkin voisi ottaa niinku ihan ajansäästämiseksikin voisi olla ihan fiksu valinta tolta, mut mennään nyt vielä. Sidibe pallossa, sieltä löytyy Rabiot, ja sieltä sitten Pogbaa Messi ja uutta hyökkäystä rakentamaan Griezmann. Rossi on tekee tota kuuluisaa nousua, se on Pedro vastas, mut Rossi on kaiketin nopeampi. En kyllä haastaan tosta sen enempää vaan, otetaan tosta Pogba keskeltä. Sit vähän pyörehditään, haetaan paikkaa, otetaan uudestaan. Tosta on vetopaikka, ja sieltä pääsee kuitenkin kaveri blokkaamaan, joten ei muuta kuin asusun Martialin sitten vissiin lopuksi, niin mä ajattelin, että osuukohan se mun oma näijää vai ei, mutta ilmeisesti ainakin näin tuomari väittää, että maalipotkulla jatketaan, eipä kai siinä sitten sen enempää. Nyt Viera, nappaa se pallo, Hesusilta, ota se, hei, Hesus on kyllä ihmeheppo, että toskin niin kun mulla tyyli oli se pallo jo puoliksi, mutta ei sitten millään, sieltä kaveri tekee maalinkin Pedrolla, kyllä. Näin se vaan menee. Hesus tota noin, niin vei vieraa siinä kuin litran mittaa, että tota noin, en mä tiedä mitä tosta tapahtui. Mulla oli käytännössä pallo, mutta sitten jotenkin Hesus vaan niin kuin tuli tostakin tilanteesta niin kuin voittaa, niin kuin Jeesus, ei kai sillä voi niin kuin oikein vastaankaan sanoa tässä. Ja sit taas liikkuu, Griezmann tavoittelee Martialia, taisi mennä vähän ihan, ei oli muuten pienestäkin, etteikö Martial olisi ehtinyt, se on kyllä supernopea pelaaja. Ai, nyt Dembeleillä pallo, nyt tarkkana, vaikka me johdetaankin edelleen, niin silti niin kuin toi oli vähän niinku herätys meille toi ton yksi maali, et niinku ei tää ookaan niin selkeä peli, mitä ehkä ajattelisi. Toi on saanut paikkoja kyllä, en mä sitä kiistä muutenkaan, toi on ihan ok pelaaja jopa. Nyt sitten vaan pitää puolustaa aktiivisemmin, Sidibe nappaa se pallo. Ei onnistu, kohta eka puolella paketissa, 45 minuutin on jo kellossa, lisäaikaa tuli pari minuuttia. Mutta Dembele hakee vielä, hyvin toi pyörittelee kyllä nyt, mutta tää on meidän pallo, kyllä. Päästäisikö vielä kerran vai päättyykö tähän, varmaan en tiedä kyllä, se on siinä ja siinä päästäänkö vielä. Älä puhalla vielä, loistavaa, Pogba kuljettelee, nyt olisi hyvä paikka, ai toi rikko.
Oh, joo, oli se. Vihelsi se lopulta pois. Niin kuin siinä kyllä kesti oma aikansa, mutta kyllä se vapari oli niin kuin pitäisikin olla. Tästä vielä varaan Rabiot. Rabiot ei mikään mun lempipala, mutta tästä kuitenkin syöttää Griezmannille ja ai vitsit, kun Bekovic on hyvä. Peittää loistavasti tossa tilanteessa. Viimeinen kulma, ellei tuu toista kulmaa tästä tilanteesta, eipä taida tulla, ellei mä tästä, joo ei. Siihen päättyy joka puolella ihan hyvää peliä toistaiseksi, että johdetaan kuitenkin 3-1, mä oon niinku tyytyväinen tulokseen. Pom pom podom pom pom. Mama Martial, ei uppa, toitti Dempseyitä kentälle Pedron tilalle, okei. Se ainoa maalintekijä lähtee vaihtopenkin puolelle. Reilua peliä, näinhän se homma toimii. Not. Mites sitten Martial uudesta? Hakee sitä tonttia. Löytyykin tonttia. Ja Martial iskee. Tää on kyllä kova kortti tää futis Martial, että ihan hyvä, että äänestit tätä voittoon, että Kaiokokin on kyllä hyvä pelaa, tosi hyvä pelaa omalla tontillaan, mutta ehkä kuitenkin täti vaatii enemmän niinku uutta hyökkää, vaikka Mbappe oli tehokas, ja kyllä sitten Martial on vähän niinku next level hyökkää, että kyllä tällä vaan niinku kelpaa pelata. Se on 4-1 ja erittäin hyvältä näyttää. Ja taas se Martial on irti. Nytkö chippi? Oi. Martial osaa sen kaiken. On sitten long shot. No okei, niissä ei ole paras, mutta kuitenkin niinku driplaukset, chipit, kovat vedot, low drivenit. No aika sama, no ei sama asia, mutta kuitenkin vähän sama asia. Mutta kuitenkin pointti oli se, että tää tekee mitä haluaa kentällä. Se on hattutemppu Martial, se on paussia. 1, 2, 3. Eikö rage quittia? Hei, mä jo venasin sitä. Vai kestääkö sulla kauan? Ehkä toi tekee vaan vaihtoja. Ei, sieltä se tuli, kyllä. Vanha kunnon vanha, you lost your connection. Näinhän sen pitääkin mennä. Ei oo Ranskan rikasjakso ilman Rage Quit voittoa, eihän. Ei oo kyllä moneen jakson ollut, niinku, et ekan puolen toi vielä kesti, et niinku respektiä siitä, mut sit meni tota noin niin kuppi nurin, kun Martial tuli, näki, murskas ja voitti. Elikkä tota noin 10.0 meidän uudelle pelaajalle Anthony Martialille hattu temppu ja siihen päälle maali syötty, ai että 5-5 settiä ja tota 10.0 rating, 10.0. Rabiot otti myöskin 2 syöttöä, vaikka mikä ton kortin fani ton Rabiotin, niin tänään oli ihan hyvällä peli päällä. Lähinnä ei mulla ole mitään muuta ongelmaa senkaan, mutta kun se on vasuri, mä oon tottunut paljon enemmän oikeaikaisen CMillä, ja ei sekään ikään, mutta kun se on huono weak foot, se vähän ärsyttää joissain tilanteissa. Mut vielä tarvii yhden voiton, se on sitten titteli kotiin. Jos ei tuu vikasta pelistä, sitten niinku, sit se on voi. Mä palaan varmaan tuon mun supertiimillä kuvaamatta, ja haluan ottaa se titteli vähän niinku varmasti melkeinpä talteen, mut hei. Tämmönen jakso tällä kertaa. Martial oli kyllä loistava. Sen tehot on nyt yhteen 7, 12 maalia, 8 syöttöä. Kaikki on vissi ykköstivari. En oo missään muualla täällä pelannut kaiketi. En oo Foot Champs. Mä itseasiassa pelasin Foot Champs kyllä viime viikonloppuna. Jos jotain kiinnostaa, miten mä pärjäsin, niin no mä jäin Silver 3. Onks mä niin huono? No en. Vaan mä pelasin, tasan 8 peliä. Voitin kaikki 8 peliä, joo. Pointti ei ollutkaan siis niinku se, että mä pelasin monta Weekend League-peliä. Mä palasin yhden livenäkin niin kävin voittamassa, mutta siis pointti oli se, että mä halusin vähän pelata mun supertiimillä sillä, kun oli ylimääräistä aikaa periaatteessa, ja tästä saa niinku palkinnoksi Silver 3:sta, mitä siitä sai, venatkaa, sieltä tuli, oliko 10 gold coinsa ja premium code player, se 2 jumboa, vai onko mä väärässä, joo, eli silleen niinku 8 pelin voitosta mä saan niinku 55 kohdasta päkkejä 10 kokoinsa, musta niinku ei paha. Mutta ei mä niinku mitään 40 peliä niinku mitenkään vääntää niinku nyt tässä vaiheessa 18 Weekend League. Mä vaan halusin palata muutaman pelin, se oli niinku hauskaa. En mä sit halua mennä pidemmäksi Silver 3 kuitenkin. Silver 2 se palkinto ei ollut mitenkään niinku hirveästi suurempi kuitenkaan mun mielestä. Mut ensi Fifassa mä palaan Weekend League ainakin alussa siellä RTGllä. Sitten jaksakaan mä myöhemmin palata, se riippuu täysin maailman gameplay on ja niinku muistaakseni suunnitelmista on näin poispäin, mutta pelasin kuitenkin Weekendia 8 matsia, mutta en palannut Martialilla kertaa, eikä kuitenkaan siihen tää niinku juttu vaan liittyy. Mut eiköhän tää video ollut tässä, muistakaa äänestää, että ostetaanko ensi jaksoon Tot City, miksi mä osaan enää puhua, tai osaan näitä niinku termejä oikein, siis toi FOF, Sidibe, FOF, Pavard vai Tots Debucci. Ne on vaihtoehtoja, tykätyin kommentti ostetaan ensi jakson, tai jos on Debucci, niin ei osteta, koska se löytyy jo valmiiksikin. Päätetään kuitenkin tää video näihin kuviin, näihin tunnemiin. Jos sä dikkasit tästä videosta, droppaa ihmeessä tää videon tykkäys. Tilaa mun kanava tuolta vasemmasta logosta klikkaamalla. Tässä versio koko Ranskan rikkaaksi soittolista sekä pari muuta videoa, mitä sä voit niin ikään tsekata ja klikata. Seuraa mua myös Instagramissa ja Twitterissä, linkit on videon kuvauksessa tuolla alhaalla. Se ois moro!